Niin, siinä on pessy tuossa, ei pessy tuossa, vaan liikkumassa astiat. Ja ei on kahvi, vähän on vielä kahvi sinne jäljellä. Kuumaan niin emme kerralla alas ja tälleen. Oo. Kohta pieno roskat roskiksen ja paperiroskat myös ja tälleen. Oo. Käypi video, että vielä kahta, että kun äsken tuli tuo teksti, että muistin täynnä käännäkössä, niin piti hipaista muutama vanha video ja jos nyt tulisi kolmas, neljäs kerta toden sanoi. Että tälleen. Yksi video aihe on mielessä. Vaatehuoneen siivoaminen. Joku päivä. Siitä sitten tullut videota vaikka vähän, että miten mä ajattelin niitä ja varhaistoja ja tälleen. Mutta palattu pitäti ihan, moikka.